Joo, täällä selkeästi tapahtuu jotain. 96 on lähtenyt käyntiin muutaman kuukauden tauon jälkeen. Siinä on ollut sellaista pientä kytkin ongelmaa, että kytkin ei lähde, niin kuin, tuo pakki ei lähde pois päältä. Kytkin ei irrota ikään kuin. Ehkä tämä ongelma on nyt sitten selvinnyt ja ratkaistunut. Ja vastaus kysymyksenne, että onko meillä 9-tonnista saappi, niin ei ole, kun on tuo 96 ja sitten 93 olemassa näiden muiden lisäksi. Mulla ei jotenkin ole siihen 9-tonniseen olemassa minkäänlaista makua. Se on vähän semmoinen niinku, no ollut ehkä tämmöisen paremman väen auto, että tuota noin, niin. Ja se on jotenkin sen muotoinenkin, että se ei siinä ole semmoista, kun se on enemmänkin niin kuin voi verrata vaikka jokin Jettaan tai Opeliin tai tämmöisiin malliltaan, että se on niin kuin tyypillinen sedani. En mä se vertaa siis Jettaa tai Opeliin siinä mielessä, että se olisi samanlainen niin kuin noin muuten, mutta muodoltaan, että se ei ole tällainen erityisen muotoinen, minkä tunnistaa helposti joka paikassa, taikka niin kuin tuo tuolla. Vähän niin kuin tämä Särstin ei ole minkään erityisen muotoinen. Ihan tyypillinen sedani. Ei ole kiva. Vaikka eihän noin nykyajan autot mitkään ole. Jos hakee erikoisuutta, niin pitää hankkia sitten jotain semmoista, mikä ei ole ihan jokapäiväinen. Kyllähän näitä nyt tietysti tuolla kuljeskelee jokapäiväisesti, että meet minne vaan, niin kyllä sen tommosen satkun näet siellä, mutta et se tommoista kuuppaa näin joka päivä. Kyllä, se on semmoista, että autot tykkää, että niillä ajellaan. Ne ei tykkää siitä, että ne jätetään seisoo tuonne talliin tai ainakaan missään nimessä ulos. Niin kuin ilman katetta. V4 siellä pitää omaa ääntä. Ihan erilaiset soundit kuin missään muissa. Tosin onhan tämmöisessä urhossakin ihan erilainen ääni kuin missään vaikka Irmassa. Kyllä sen tunnistaa. Odotan kiihkeästi sitä päivää, kun sieltä jossain vaiheessa 95 saa liikkeelle jossain, että minkälainen se sitten mahtaa olla. Toivottavasti se on kiva. Jep, jep. Hurja savu. Mutta näihin kuvia tunnelmiin.